Moikka ja hyvää itsenäisyyspäivää. Mun nimi on Pyry Vintteri ja olen kansanlähetyksen työyhteydessä. Ja meillä on semmoinen unelma, että me saataisiin nähdä hengellistä liikehdintää, jossa ihmiset oppii tunteen Jumalan henkilökohtaisesti. Ja mä oon omassa elämässäni kokenut sen, saanut nähdä, miten uudistava voima on tullut minun elämääni ja muuttanut minua ja perhettäni ja minun ympärillä olevia ihmisiä. Ja Raamatussa on yksi kohta, minkä luen teille Johanneksen evankeliumista. Ja ikuinen elämä on sitä, että he tuntevat sinut, ainoan todellisen Jumalan, ja hänet, jonka olet lähettänyt, Jeesuksen Kristuksen. Eli Jeesuksen tunteminen. Ja mä tiedän myös, että meidän kansakunta on tänä päivänä samanlaisissa vaikeuksissa, kun oli muun muassa talvisodan aikana. Ja silloin käännyttiin Jumalan puoleen, rukoiltiin Jeesuksen nimessä. Ja siksi haluankin päättää tähän tämän lukemalla presidentti Kyösti Kallion kirjoittaman rukouksen, jonka hän kirjoitti nimenomaan talvisodan aikana. Se kuuluu näin. Taivaallinen Isämme, katso armossasi kansamme puoleen. Sinä olet luonut sen ja rakastat sitä. Sinä näet, että se on mitä suurimmassa vaarassa. Siksi rukoilemme sinua. Herra, auta meitä hädässämme, äläkä anna meidän hukkua. Lahjoita kääntymys, synnin ja laittomuuden teiltä, jotka johtavat kansamme tuhoon. Herra, armahda meitä. Herra Jeesus Kristus, ilman sinua olemme voimattomia, hävittäviä voimia vastaan, jotka tulvivat kansamme yli ja myrkyttävät sen. Siksi me kerskaamme sinun voitostasi pahuuden henkivaltoja vastaan, joiden vaikutukset ovat joka päivä sanoin ja kuvin julkisuudessa nähtävissä. Herra, sinä olet Golgatan ristillä voittanut pimeyden vallat. Niiden täytyy väistyä myös tänään, koska ylistämme sinun nimeäsi niiden ylitse. Tähän me uskomme, sillä sinä voit myös meidän aikanamme varjella ihmiset saatanalliselta eksytykseltä. Herra, armahda meitä. Auta meitä Pyhän Henkesi kautta ryhtymään omassa elämässämme taisteluun syntiä vastaan ja olemaan kestäviä loppuun asti. Tee meidät kansamme keskellä merkiksi sinun vapahtavasta armostasi. Täytä meidät niin sinun rakkaudellasi, että me tulemme kuuliaisiksi sinun käskyillesi. Rakkautesi olkoon meissä se voima, joka voittaa pimeyden vallat kansassamme. Herra Jeesus Kristus, kaiken voimme sinun kauttasi, siihen me uskomme. Näillä sanoilla toivotan hyvää itsenäisyyspäivää.